Bomba! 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 Bomba. Nyt on kyllä trajektori meillä. Ei kyllä tästä pelastetta. Mä oon melkein unconscious. Let's go! Kuluukin vielä vähän aikaa. Vittu te ootte kyllä oikeesti... Tää on maksille! Tuolla keskellä tietä menee 3 äijää. Näköjään. Mitä me tehdään näin? Pitääkö se pistää nappi pahoin? Onko se poliisi? Mikä rakennus sen Mä oon valmis No niin. ampumaan toos. Tuolla meillä on kirves käs. No, antaa vielä. Matti kolmannella. Vittu nää. Mä vaan sanoin, että Yksi mulla on on. tässä menossa. Ei, yksi on poliisivan luon. Okei. Ja yksi on tuolla. Niin kaupassa tai juna-asemassa. Se jäi. What? Missä tuo yksi on? Tuo tien toisella puolella, se on joku tuomio. Näköjään tuolla joo seinän takana. Mä oon tässä heinäpalvelusta. Cool. Joo, no nyt 3 on nyt jäänyt, vielä vissiin 1. Mun mielestä me tapettiin 4. Kuka on Yksi on tuolla? poliisin takana 1, täkätty. Jäi. Nice. Okei. Kaipa se tietää mitä se tekee. Swimming Mini Extra Jobs. Ei vittu. Oh no. Oh no! Aika pois. Takuita, niin saa Läppään pois. tarvii kautta. Kaikissa paitsi näytöohjelmissa on takkuut tuossa. Ei! Kaikista pahin. Kaikista pahin. Mikä katastrofi. Aivan pois. Eikä se oo Niin, nyt lähtee Lamborghini haaste. Lamborghini. Sokko. Kämplätä vähän se. Mitä vittu? Täällä oli Mä oon äijä. pelannut lolia ajat sitten ilman Häh? just semmoista. Täällä oli äijä. Ohjainta tai siis se on just semmonen integroitu. Ammuin, täällä oli vitusti ruokaa. Joku ihan vaska. Toki nää on vähän muuta. Ai kengät sieltä, ai Vaatimukset tähän. Vittikö taas samaa ei? Täällä on Oh, hyi saatana. Mä leikisin jotakin kyllä, että mitä paskupapia tai... Kuosa, kato, seisoo paikallaan. Tässä on tommosen Onks juoksimisasema. vielä se poispäivä tulossa sinne? Poispäin. Mutta kun... Fuck, elikkä se voi tulla mua vastaan. Vittu kun näkis mitä tuo äijä näkee. Vittu kun se Se on voi vittu... yhtäkkiä, se voi vaan niinku varpata tähän mun eteen yhtäkkiä. No nimenomaan, sehän tässä onkin se juttu. Ammunkaan mä tuo. No sulla on silua, ammu yhden kerran, katon mitä tapahtuu. Mä otan 400 tuohon jo. Mä kuulin. Vittu se oli minä! Häh? Tää peli on lagannut saatana. Mä kuolin samalla sekunnilla kun nää ammuit mua. Incident tapahtui taas. Ei kuka vittu tässä juoksee? Mä oon kuollut. Missä sun ruumis on? No nyt tämä venekin on tässä. Siellä. Mennään. Siellä vittu. Siellä on se torni. Juoskaa sitä ylös sitä. Siis olitte jotenkin tulla sitä spawnille päin. Tyhmiäkö te Mä ootte? kuolin. Voi vittu. Mä jäin siihen veneen Täällä Mä nyt puotan näitä maahan. Nää ruunet kamat tuolta lähti, niin puotan ne kaikki maahan. Pää kiinni, Kor. Nyt ei oo kiire. Ei kun nyt on kiire. Nyt on nimenomaan kiire, Kor. Ei mitään. Tuo on kyllä. Kuka on vittun kamera päällä? Ei tuo kukaan meistä. Ei. Mitä vittua? Kamera päällä. Tää kaupassa. Mikä vittu kamera? En tiedä. Kaupassa kuoli. Mä oon tässä vieressä nyt. Mikä helvetin kamera? Vittu se näytti. Se on ihan gigageari. Tää on ihan vittuun kearrettämää äi. Mitä? Vasta tulee vene. Vasta tulee vene vasemmalla. Mennään niitä päin mun ase. Ai että incidentit ei lopu. Incidentit ei vaan lopu, Mä saatana. vaan jahat.
Se on yksi, se ajaa vain yksi. 2. Ossuit. Ossuit. Yksi on kuollut. Yksi pääs pois. Ei vittu, veli! Ei saatana. Yksi jäi. Toinen jäi. Ei vittu.